The Bad Magazine. The Bad Magazine. Ei tää ainakaan matkailu. En minä tiedä. On vähän kaikkia. Jokaiselle jotakin. Siinä on tämmönen kulttuurilehti. Luovien ihmisten tiedäksä lehti. Olisiko enemmänkin silleen, että niinku ihmiset ketään niinku pyörii tässä Bad-universumissa? It's kind of a locally focused info. It's not, you know, it's not like as bullshit as Monocle or pretentious. It's cool. It's got real people in it. It's got like, you know, people I literally know. Missä on kaikkea siistiä ihmisistä, jotka tekee kaikkea siistiä siisteissä paikassa. No se on ehkä niksi-pirkka luovuuteen ja sit sellaisen niinku omien luovien kykyjen löytämiseen. I think Budzine is a canvas for creativity. I see it as a platform to express and highlight and encourage and showcase the most interesting people in the city. Superkaunis karkki. Taidekläidys. En mä tiedä mitä tää on, mutta se tässä olisi parasta. Ei tarvitsekaan tietää mitä tää on. Sen takia mä rakastan kaikkia Zinea. Budzine on inspiroiva pläjäys, missä on inspiroivia paikkoja, asioita, ihmisiä ja kukkia. No, just tuossa oli aika hyvin kuvattu se eka, että vähän kaikesta klubeista pornokauppaan ja on siellä kukkiakin jossain. Kyllä täällä on mitä vaan uutta ja mielenkiintoista, ei edes tarvii uutta, mutta joku mikä on vähän spessua, niin sitten löytyy täältä. Todellakin.